No, jde být o parín, co by jako se každé. Nikoho vtávat, i na parky se. Tlak, boxy se. Tak, tak, tak. Evi, V, R, A, O, boxy se. Evi, to tam. Jo. Nyt mä näen tän teille, miten tätä ilmasoipantia. Ja jälkeen mä tein kotiin tämmösen black boxin. Ja joo, pääsi kisä katsomaan täällä periaatteessa niinku. Niin. Mut nyt näytetään, miten tää tajua soipantia. Ja nyt tiedätte varmaan, miten saipantia vaan pidetään. Täällä. Ja sit lähdetään. Blackboxin. Mä sain rakennettua. Ja minähän kotona. The next day. Elikkä mä unohdin tosiaan mainita, että tää Blackboxi, niin se on myöskin klassikin kotiareena, mutta tänään me tehdään siis enemmän tommonen olympiakisakatsomatyyminen. Mutta niin, eikä lähetä tekemään. Tosiaan tähän sohvaan tämän Black Boxin meidän oppiakisa katsomon. Eli tosiaan, tää näyttää nyt vielä täältä, mutta nähdään pian, niin tää näyttää ihan uudelta. Niin muuten, joo, näyttää yhden jutun, pitää tehdä se. Tää on tosiaan Black Boxi ilman boksia, ja tää on itse siis megalipas, mä oon tehnyt tästä. Mega lippaa. Nyt mä aion peittää tän koko laatikon mustalla paperilla, mitä mä etsin tämmöisestä mainoslehdistä. Ei, sä voitte ihan itekin tehdä tämmöstä. Mä suosittelen sitten, että ette käytä sanomalehtiä, koska ne ei ole kauhean semmosia hyviä, mut etsitään vähän paperia. Elikkä tämmöisestä yrittäjälehdestä, niin täältä löytyy tämmöstä mustaa, niin sitä me tarvitaan. Oho. Eli tämmöstä. Otatte tätä mustaa niinku. Tätä olisi ihan paljon. Ensimmäinen pala. Ja tätä tehdään, nähdään sit kun tää Black Box. Tää nyt on, tässä on vähän kaikenlaista. Tässä ei oo nyt aika mustaa, mutta tää oli sen verran rankkaa, että mä oon siirtynyt värikyn, niin tää ei oo mikään täydellinen, mutta tää on Black Boxi tällä kertaa. Musta boksi siis suomeksi. A few moments later. Okei. Tän on vieläkin tämä sama sohva. Tää on vieläkin ihan ei näytä yhtään Blackboxilta. Ainut mitä me ollaan tehty on se, että me ollaan tämä musta boksi valmiiksi tämä ihmeen. Jotenka nyt mun pitää tehdä tästä tokioopialaiskisa katsomaan. Älköhän tämä vaan koko homma kuntoon. Eli viskataan, ja mä viskaan nyt kaikki täältä pois. Ja avatetaan tämmöisellä Suomen lipulla. Tää täältä. Tän pistetään jo tähän. Tää on hieman pieni. Ei sää mitään. Tää on Suomen lippu, noin. Ja täs täällä. Ja sit aletaan tekee.
Si saletaan tekee. Sitten jatketaan. Anteeksi, katseet. Nyt tämä on... Come on. Ai. Sitten kysaat käynyt. Jaahas, tää tulee Brasilia Argentiina. Tämä on lentopalloa. No minä lähden kuttua tämmöstä. Moi! Näette tän, eli tää näyttää täältä tällä hetkellä. Tää meidän black boxi, tänne voi tulla vielä lutukseen, mä kuvaan sitten ehkä. Tää ei tänne ehkä tule enempää, mutta tässä on black boxi. Tervetuloa! Ja tuolla tulee näitä kisoja. Kiitos kun katsoitte, tilatkaa, tykätkää, moikka!